Hei kaikille! Minä olen Pirita Friikreen ja toimin seuran Genos-aikakauskirjan päätoimittajana. Olen ollut nyt päätoimittajana vähän reilu vuoden verran ja vuodesta 2018 mukana toimituskunnassa. Päätyökseni työskentelen kulttuuriperinnön tutkimuksen yliopisto-opettajana Turun yliopistossa Porin yliopistokeskuksessa. Ja olen väitellyt vuonna 2016 Jyväskylän yliopistossa Suomen historian oppiaineessa merimiesten, vaimojen ja leskien taloudellisesta ja sosiaalisesta asemasta suomalaisessa 1800-luvun satamakaupungin yhteisössä. Ja niinpä omassa tutkimuksessani kaikista tutuimpia ovat semmoiset merihistoriasta ja oikeastaan kaupunkien hallintoon liittyvät asiakirjalähteet. Esimerkiksi tällaiset merimieshuoneiden arkistoihin kuuluvat henkilöhistorialliset aineistot, kuten merimiesmatrikkelien sivut, ovat itselle hyvin tuttuja ja läheisiä lähteitä, ja pidän tämän kaltaisia aineistoja esimerkiksi hyvin rikkaina henkilöhistorian lähteinä, joista saa merimiehenä työskennelleiden henkilöiden elämänkulusta ja urasta aika monenlaisia tietoja. Tässä kuvassa esimerkiksi Johan Henrik Lindqvististä saadaan tietää, miten hän on jo vuodesta 1839 aina vuoteen 1852 seilannut pääasiassa Itämeren ulkopuolella valtameriliikenteessä. Ja myös hänen ulkonäöstäänkin saadaan tietää jotakin tämmöisen merimiesmatrikkelin sivun kautta. Myöhemmin mä oon tutkinut erityisesti siirtolaisuushistoriaa, merenkulkijoiden muuttoliikkeitä ja nyt viimeiseksi olen naisten siirtolaisuuden historiaa käsittelevässä isossa kansainvälisessä hankkeessa mukana. Pidän siirtolaisuushistoriaa sukututkimuksenkin näkökulmasta huiman kiinnostavana, sillä sitä kautta voi oppia, että meidän omat suvut ja nykypäivän yhteiskunta ja kulttuuri on oikeastaan täynnä monenmoisia historian kulttuurien yhteentörmäyksiä ja kerrostumia, muualta tulleita ja muualle lähteneitä. Omat sukujuureni tosin ovat aika tiukasti satakuntalaisessa ja satahämäläisessä maaperässä monen sukupolven ajalta. Ja eipä sitten oikeastaan muuta kuin, että toivoisin, että sukututkimusseuran jäsenet kirjoittaisivat oikein ahkerasti Genokseen ja tarjoaisivat käsikirjoituksia. Genoksessahan julkaistaan sukuartikkeleita ja sitten tutkimusartikkeleita henkilö- ja sosiaalihistoriasta ja erilaisia lyhyempiä tekstejä. Käypä seuran sivuilla tutustumassa tarkemmin kirjoitusohjeisiin ja pohdi, voisitko juuri sinä tarjota käsikirjoitusta meille. Ja tietysti toimituksessa kuulemme Pasi Saarimäen ja Mari Välimäen kanssa todella mielellämme palautetta myös jo ilmestyneistä Genoksista. Nähdään toivottavasti pian erilaisissa sukutapahtumissa ja toivotan täällä näiden merimieskoirien kanssa oikein mukavaa kevättä.